Tosta löytyy sitten kuvaa ihan lapsuusvuosilta. Silloin ohjastettiin poljettavaa hevosta ja nyt sitten ohjastetaankin 2 kauppaa. Ensikosketuksen mä sain urheilukauppaan yläasteaikana Tetissä. Säilyi koko ajan se urheilukauppa mukana siinä opiskelujen rinnalla ja lopulta sitten vaihtui kauppias uraan. Nyt sitten kun on tullut 2 kauppaa, niin pitänyt entistä tarkemmin itse miettiä, että mihin käyttää oman työajan ja myöskin jakaa enemmän vastuuta. Yksi ei tarvitse koskaan olla asioiden kanssa, vaan kun ongelmia tulee eteen, niin kauppiasverkosta saa paljon turvaa. Aina löytyy joku, joka on ollut samassa tilanteessa. Kauppius on mulle elämäntapa ja mahdollisuus vaikuttaa asioihin. Juoksu kuuluu mun lempiharrastuksiin. Saa nimenomaan hyvän vastapainon sinne yrittäjäarkeen. Se, mitä mä myyn, on käytännössä hyvinvointia liikunnasta. Se on hienoa, kun ihmiset tulee takaisin kertomaan, kuinka me ollaan autettu heitä voimaan paremmin tai liikkumaan enemmän.